pitkäinen video. Mä kävin sunnuntaina, eli 19.6. Kuopiossa. Siinä oli kauneusblokkaajien miitti. Ja itsekin sinne tungin mukaan. Niin näytän nyt, että mitä ostin ja mitä saimme sitten sieltä. Eli meillä bussi oli jo 11.50 tuolla Kuopiossa. Joten siinä oli sitten pari tuntia aikaa, kun tapahtuma alkoi 2:00. Niin kierrellä sitten kauppakeskusmatkusta. Niin kävin sitten Tigerissa, sitä kun ei Joensuussa ole. Niin ostin tämmöisiä, nämä on ihan kivat rasiat. Ja sitten täällä on hedelmäkarkkeja sisällä. Ja näitä ostin tosiaan 2. Nämä oli 2 € kappale. Ja sitten Tigerista vielä tämmöisiä, onkohan nämä nyt olevinaan salmiakki, tämmöisiä nallekarkkeja, tämmöisiä hlötköjä. Ja tää oli kanssa 2 €. Ja itse pääkohteena meillä oli tosiaan Makeup Store. Ja sieltä saatiin sitten juttuja, joista ensimmäisenä vähän erikoisempi. Eli juomat tarjoltiin. Tai juomat sai siis itse ottaa, mutta ne tarjoltiin tämmöisistä mukista. Tämä on siis ihan muovia. Ja tässä on pääkallo täällä sisällä. On tosi hienon näköinen. Eli tuo saatiin sieltä. Sitten tämmöinen valkoinen pussukka. Ja täältä löytyy tämmöisiä kainan kullanvärisiä siirtotuointeja. Sitten on microshadow. Ja tää on sävyssä Hope. Tämän näköinen, tämmönen meren sininen tai turkoosi. Ja sitten vähän erikoisempaa, tämmönen strobe glow. Ja se on tämmöistä, niin kuin antaa iholle hehkua. Näitä on 2 vai 3 erilaista. Ja tällä on sävyn nimikin. Saint Tropez. Ja mietin, kävin svatsailemassa siellä liikkeessä tätä vaaleampaa, kun itse olen aika kalpea. Mutta se oli paljon glitterisempi kuin tämä tumma, joten ihan hyvä, että sain tämän. Sitten vielä yksi juttu, kun sen täältä löydän. Elikäs Moon Shadow. Ja tää on sävyssä Peach. Jokaisella oli vähän eri variaatioita. Elikäs tää on tämän näköinen. Ja sitten oli vielä tämmöinen paketti. Ja tässä oli 10 € tämmöinen etuseteli. Ja Makeup Storella on muuttumassa pakkaukset. Myös kynsilakat tulee muuttumaan luultavasti 4-mallisiksi, kun lumivärit ja ne muut jo suunnilleen on siinä muodossa. Niin siellä oli sitten kynsilakat tarjouksessa. Oli siellä muutakin kosmetiikkaa. Mutta ostin vaan yhden kynsilakan. Tämä on tämmönen, olisiko vähän kuin armeijan vihreä. Ja sitten on tämmöstä vihreää shimmeria tuolla. Ja tää oli nimeltään Tanja. Ja semmoiset oli
siellä menot ja meiningit. Kuopiossa on aina kiva käydä, etenkin Makeup Storella. Mutta semmoista oikein mukavaa viikon alkua.